Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä voin vähän mennä. Mä teen tällaisen ihan huvipoksia videon. Mutta justiin syötiin riisipuuroa päiväruoksi. Ja nyt isi lähti tekemään. Mutta mä otan vaan nyt hörpyn. Tässä on kala. Ja vain puhutin kalaa, mutta äiti on tuolla katsomassa. Puhelin toki on äkkiä kysyä. Jos äitiltä yhden jutun, niin odottakaa hetki. On käyty kysymässä. Mennään nyt aikuisten huoneen. Siellä odottaa yllätys teitä. Tässä on äiti. Ja nyt se tässä. Mä näytän sitä, mitä sä katsot. Äiti katsoo tällaista. Tuollaista. Tuollaista. Sen kännykästä. Ja tässä on äitin dialyysikone. Ja äitin yöpöytä on tässä. Ja tuossa on aikuisten sänky. Täällä on sitten lastenhuone. Yläsänky, jossa minä nukun. Ja sitten suhu. Sohva, jossa nukkui minun serkku, joka on lähtenyt nyt Seinäjoelle. Sen nimi on Sara ja minun nimi on Ronja. Mutta eiköhän tämä video alkaisi olla nyt tässä ja sitten niin itse moikkaa! Moikka!